kylältä muuttaneista on heille tieto avoimesta työpaikasta ja työpaikasta. Kotiseutuyhdistys olisi se. Kyllä. Voisi sitten ylläpitää sitä tietoa. Hyödyllä sen, että sellaista jakeluverkostoa pystyisi laajentamaan. Ja saa rivi-ilmoitus. Hei Ravarikas, tulet työntämään rahat meille. Juuri näin. Niin. Onko hän nyt ollut mihinkään yhteydessä? On myöskin täällä Koninkylän alueella. Eli meitä uupuu täältä toimitiloja, eli varmaan monet tässäkin olevista yrittäjistä on sen ehkä omalla kohdallakin todennut, että pikkusen niukasti aina meitä toimitiloja on. Avoimet työpaikat, koska nyt esimerkiksi oli käynyt ilmi, että hotelli oli vajaa työpaikkoja. Tarjosi työpaikkoja, mutta kukaan ei vaan tiennyt niistä ja ongelma oli se, että aika harva sen sitten loppuun. Toimitaan semmoista monipuolista kylää meille kaikille paikallisille ja mahdollisesti tuleville niin hyvänä paikkana asua ja olla ja elää. Viisi tämmöistä kokoontumista, jossa on eri tavalla luodattuna kylän tuntoja, kyläläisten ajatuksia erilaisten toimintojen kartoittamiseksi ja kyläläisten osaamisresursseja ja tämän tyyppisiä asioita. Jopa ajattelin niin, että jokaisella taiteilijalla olisi paikallinen kaveri, jolloin taiteilija kuulisi tarinoita ja pääsisi sisälle paikalliseen paikkaan ja paikan henkilöön. Mutta tuohon teatterihommaan niin kulttuuriyritys varmaan sitä miettii ja sehän voisi niin kuin keskustella sitten Maanolan teatterin kanssa, jos löytyy sitten tukirahastoa sinne ja hyvää teatteria. Niin jokaisessa pienessä kylässä on joku lähipubi tai baari, missä ukot käy körisemässä ja vaimot käy hakemassa ne pois sieltä. Mutta se on sellainen, joka haastaa sitä. Siellä tulee elämää ja semmosia niin kuin siellä tapahtuu silloin.